Morjesta jälleen kerran. No niin, nyt päästiin tän E-Flex Plusan pariin. Eli mähän näytin tän siinä aiemmalla videolla jo. Elikkä tämä on tämmönen etanolimuutossarja. Eli tällä pitäisi pystyä käyttämään ihan ympärivuotisesti etanolia. En tiedä sitten. Tähän saisi vissiin tähän saisi se muutostuen vissiin nyt tämän vuoden loppuun. Jees, mitäs täällä on? Tällaista jotain. Joo. No tää on tosiaan nämä suuttimelle menevät kaapelit. No tää on nämä kaikki näköjään. Yes. Ja tämä on tosiaan Boschin EV1. Menee tähän mun autoon. Siellä on bensaletkua ja sun muuta. Katsotaan nyt. Onhan täällä jotakin. Enjoy your drive. Joo. E-Flex Plus. Eli tämä on se normimallista yksi parempi. Eli ei ole paras, mutta tätä saa kumminkin säädettyä jonkun verran, niin sen takia mä olisin justiin tämän mallin tästä. Ja joo, lähdetään tästä asentelemaan. Tää on ilmeisesti etanolianturi, mikä tulee sinne bensaletkun väliin. Mä ajattelin pistää sen vaan johonkin tohon noin. Katsotaan nyt, mihinkä sen saa järkevästi askarreltua. Pitää joku kiinnike sinne varmaan laittaa. Ja mä tsekkaan tätä manuaalia tästä vähän, niin jos täällä olisi jotain mielenkiintoista. No joo, selataan vähän tätä manuaalia tästä, että onko täällä mitään semmoista meitä kiinnostavaa. Joo. Tuo näkyy nuo osat. Joo. Etanolianturiasennus. Ei mitään ihmeempää. Sitten johtosarja. Tuolla vaan noihin tavallaan suuttimen johtojen väliin, että siinä ei ole mitään se ihmeellisempää. Ja tässä hommassa ne joutuu vähän askartelemaan. Eli meidän pitää laittaa nämä liittimet tuonne, koska ne on täältä irti. Eli ne pitää laittaa vaan oikeinpäin, eli tuo punainen laitetaan sitten plussaan. Ja tässä on näköjään siihen sitten ohjeetkin, että miten ne kuuluisi kytkeä. Joo, ei mitään sen ihmeellisempää. Mutta joutuu vähän niin kuin askartelemaan tässä kumminkin, että ei ole ihan heittoasennus sentään. Ja tämä meni taas niinku just noin miten mä ajattelin, ja lämpötilaanturin sijoittaminen. Joo. Kyllä. Johtosarjan viimeistely. Joo, ei kiinnosta. Ensimmäinen käynnistys. Joo, kuluttaa enemmän. Kylmä sää. Tämä mua itseäni tässä vähän mietityttää, että
miten tää lähtee pakkasella käyntiin, mutta sehän selviää sitten. Joo. Joo, siinä se oli. Ei oikeastaan mitään, mitä ei tiennyt aikaisemmin. Mutta joo, lähdetään askartelemaan laittaa vaikka eka nämä johtosarjat tosta tonne paikoilleen ja sitten tuo etanolianturi sen jälkeen. Sittenhän tää onkin jo valmis. Joo, ja se olisi siellä. Tää boksi nyt tuli tänne vaan. Se nyt on irti vielä, mutta antaa nyt olla. Antaa siinä hetken aikaa. Ja ihan älyttömän pitkät nämä johot. Teotaan tuohon nippuun niitä vähän. Mutta maatusjohto, mikä täällä on, se oli ihan älyttömän lyhyt taas se. Aika mielenkiintoista. Mut joo. Ja sitten tänne meni johonkin se lämpötila. Anturijohto, se oli tämmöinen samanlainen kanssa. Mä tuohon moottoritilan päälle sen laitoin. Pitää nyt katsoa, jos se pitää siirtää sitä jonnekin, mutta jos se pitää ottaa ainakin alemmasta tai jotakin, en tiedä. Mutta sehän vaikuttaa sen kylmäkäynnistyvyyteen, justiin se lämpötila sitten. Joo, ja nämä johtosarjat, nämä tuli vaan niiden alkuperäisten suutinten johtoja tänne väliin. Eikä tähän tuli tavallaan tuommoinen jatkos vaan. Se kiertää nyt tuolta ton boksin kautta ja tuo sitten muuttaa niitä suuttimien aukioloaikoja. Eli pidentää, eli saadaan lisää seosta tuonne. Sitten, koska etanoliahan pitäisi kulua se noin 30% enemmän. Mutta sehän näkee sitten, kun vähän ajelee, että minkä verran se oikeasti on. Mä veikkaan, että se on vähän vähemmän, koska mä veikkaan, että ne on suuttimet ja ylipäätään riitä, mikä tuolla on kokonaan etanolille. Eli siellä on suutinten aukioloajat maksimissa ja sen takia seos menee laihemmalle. Mutta moottorihan on käynyt viileämpänä tuolla etanolilla ja nakutus tapahtuu huomattavasti vasta niin kuin myöhemmin, koska siinä on oktaaneja huomattavasti enemmän tässä etanolissa kuin mitä normipensassa. Eli se laihempi seostuskin haittaa kumminkaan, jos se vaan on vähän laihempi. Niin sen perusteella voisi kulua vähemmänkin, ainakin kuormituksessa. Sen näkee sitten, kuinka kovassa kuormituksesta, miten se pelittää. Mullahan on tuolla seosmittari, niin mehän voidaan sitä katsella, että mitä se näyttää. Joo, ja sitten mennään tuohon bensapuolelle. Elikkä mä laitoin sen tuon FlexFuel-sensorin tänne kiinni. Tai no ei se mitenkään kiinni täällä ole. Mut siellä se nyt on. Piti laittaa se väärinpäin tonne, koska tuossa yläpuolella ei ollut kerta kaikkiaan tilaa yhtään. Ja mä tein nyt sillä lailla, että mä otin kokonaan pois tämän alkuperäisen letkun tuolta, koska tähän ei pysty tekemään niin minkäännäköistä jatkosta, koska tää oli tämmöistä ihmemuovia. Niin mä otan kokonaan tätä uutta nyt sen sitten tuohon metalliputkeen asti, mikä tuli. Niin mä siihen vaan sen 10-5 laitoin ja sitten tuohon tämmönen pieni letkunpätkä ja sitten tulikin nuo liittimet ja
tämä sensori tänne, tai anturi. Ja tuohon samalla lailla, miten se alkuperäinenkin meni, laitoin tuosta noin. Tää nyt ei mahu ihan kiinni, tää on pikkasen paksumpi tämä uusi letku, niin ei mene tuo kiinni enää, mutta no, pikku juttu. Pitää keksiä siihen vähän nippusti ottaa jotain patenttia siihen laittaa. Mut juu. Mitäs sitten mun piti kertoa? Niin tuo oli se kovin homma, tuo bensaletku laitto tonne noin, että tää oli muuten kohtuu simppeli. No, ei kai tässä nyt sen enempää. Siellä on kaikki nyt kytkettynä. Ja täältä nyt jäi tänne verran nyt ylimääräistä. Elikkä täällä oli tämmöset nämä niin kuin 5-8 sylinteriä asti oli nämä lisäjohtosarjat, mutta näitä ei vissiin tarvinnut kytkeä ollenkaan, jos nämäkin tänne tein valmiiksi, mutta ei tarvitse kytkeä ilmeisesti ollenkaan, jos tässä on 4 sylinteriä vaan, niin ne on ylimääräisiä. Sitten täällä on näitä bensaletku liitospaloja, niin mä tämmösen vaihoin samalla tänne, laitoin yhden, mulla on täällä paluuliina itse tehty, niin mä laitoin tonne sitten, mutta puuttu tuota liitin, niin samalla vaihoin tuonne sitten, tuli sopivasti, kun mulla oli väärän kokoisia, näitä oli 2 kokoisia siinä, niin isompaa ja pienempää, niin piti katsoa, että miten ne laittoi sitten, ettei laittanut väärin, mutta niitä ei kyllä saanutkaan oikein väärin laitettua. Eikä näitä ole niinku, pystynkö mä näyttää. Tässä näkyy tää koko ero. Käät oli isompia ja pienempiä. Ja nämä isommat meni pelkästään siihen FlexFuel sensoriin tai anturiin, siihen vaan kiinni. Ja nämä pienemmät meni sinne bensapuolelle sitten. Yes. Sen verran sitten jäi palikkaan yli. Joo. Sitten me päästäänkin testaamaan, että toimiiko tämä. No niin, joo. Näyttäisi ainakin tuo eFlexFuel löytyvän. Tää on se eFlex-appi, mikä tähän laitteeseen kuuluu, niin yhdistään tuohon eFlexFueliin, niin katsotaan toimiiko tämä vai eikö toimi. No joo, nyt piti painaa uudestaan vaan, niin se meni. Joo. No oli etanolipitoisuus 13%, lämpötila 11. Joo, täällä on aika viileä täällä. En ole hetkeä lämmittänyt ja nopeus 0. No joo, niin pitäisi ollakin. No joo, näyttäisi tää ainakin ihan oikealta. Täällä on kaiken näköisiä asetuksia. Tankkauspäiväkirja. Ok, no en mä nyt. Ei kiinnosta mitä muuta täällä on. Joo. No, pellaan pistetään autoa käyntiin tästä ja katsotaan, että mitä tämä sanoo. Kyllähän tämä pitäisi käyntiin lähteä. Toivottavasti. Ei ainakaan ole mitään vikakoodia tästä näköisellä. Epätasaisesti nyt, mutta en mä tiedä, ehkä tuo on normaalia. Ei käy niinku ihan kunnolla. Mutta ihan normi seostella ainakin on, että joo, että kyllä tää ainakin näyttäisi toimivaa ja suuttimien ja aktiivisuus, niin kaikki 4 on toiminnassa. Joo. No joo, eikä tää auto muuta kun lähtee vähän testiajolle, niin nähdään, että miten tää pelittää. Vähän tuo kierrosluku menee niinku ei mene tasaisesti näköjään, en tiedä.
niin pätkyttää, ettei ne suutine pois päältä kun päästään kaasuun. Aika mielenkiintoista. Mutta joo, käydään seuraavaksi testiajolla. Tässä matkalla tankkaamaan. Etanoliprosentti on se 13 ja seos on tuolla 14,6 tai jotain semmoista keskiarvollisesti ehkä. Eli pikkasen on nyt rikkaammalla kuin mitä ilman etanolimuutossarjaa jostain syystä. Nyt oli aika lailla 14,7 ennemmin. Ja nyt se on lähempänä 14,6 ehkä. No, aika minimainen ero kumminkin, mutta siis ehkä on vähän nyt rikkaamalla kuin mitä aikaisemmin. Ja tankissa on siis 95 tällä hetkellä. Ja mennään nyt tankkaa tuo tankki täyteen sitä E85 ja katsotaan miten se vaikuttaa noihin seoksiin sitten, vai vaikuttaako mitenkään. Laitetaan kaasu tästä pohjaa. Seos menee 12,3 alimmillaan. Joo, 12,3. Ja katsotaan miten sitten käyttäytyy, jos on tästä suurin piirtein samassa nopeudessa. No niin. On tää vähän halvempaa. No joo, eli tuonne meni nyt noin 30 litraa etanolia. Nyt on tankki täynnä. Etanolin prosentti muuttui 13,6 eli meillä on yli puolet nyt etanolia. Ja tämä lähti huomattavasti huonommin käyntiin nyt mitä ilman etanolimuutossarjaa. Vaikka täällä nyt ei ollut etanolia edes niin paljon nyt tuolla järjestelmässä, että en mä tiedä pitäisikö tää säätää jotenkin, että saisi sen käynnistyvyyden vähän paremmaksi. No joo, en huomaa kyllä käytännössä mitään eroa. Vaikka täällä on etanolia nyt huomattavasti enemmän tankissa kuin mitä oli aikaisemmin. Paitsi nyt mitä se eka käynnistys oli vähän huonompi, mutta en tiedä johtuuko se jostain muusta sitten, en tiedä, hankala sanoa. Se menee aika lailla samoihin lukemiin kuin lyö kaasuakin. Ja nyt menee 12,3, mutta nyt on pikkasen vauhtia enemmän, niin sekin voi, tai kierroksia enemmän, niin sekin voi vaikuttaa tietty. 12,4. Joo, ei niinku käytännössä mitään eroa. Aika jännä. Toki no, tuosta voisi kokeilla vielä, kun tää on nyt se ekonomitila, mikä tässä on käytössä. Ja siinä on se sporttikin, niin voisi kokeilla vaikuttaako se sitten mitään. Nyt oli sporttitila käytössä. Ja no se on tuo 14,6 suurin piirtein samaa. Ja kaasua. En mä tiedä onko mitään eroa. Erittäin niinku samanlainen. No en tiedä, ehkä vähän menee rikkaammalle mitä aikaisemmin. No joo, no en tiedä. Ihan vähän voi olla eroa, mutta aivan mitättömästi. No niin, ja sitten olisi vuorossa totuuden hetki. Käynnistyyköhän tämä? Eli täällä on nyt semmonen 61% muistaakseni etanolia. Ja mitä mä aikaisemmin oon etanolilla ajellut ilman muutossarjaa, niin oli aika lailla maksimi, että oli puolet etanolia tankissa, että pystyi ajamaan vielä, kun oli yli 5 lämmintä. Ja nyt on 2 pakkasta. Ei nyt kovin kylmä oo, mutta vähän kumminkin jotakin. Ja tankki näyttää hyvin täyttä. Ja no, eiköhän kokeilla, vaan käynnistyykö tää vai ei. No joo, aika lailla samalla lailla kuin normaalistikin, että ei ollut oikeastaan niinku mitään eroa. Tuntuisi ihan pelittävän näköjään. Hieno homma. No joo, eli tää auto toimii täysin tällä. Ainakin näin pienessä pakkasessakin vielä, että ei oo niinku oikeastaan mitään eroa.
todella pieni. Tää käy nyt pikkusen rikkaammalla kuin mitä aikaisemmin, mutta se on varmaan ihan niinku turvallisuussyistä, ettei ainakaan laihemmalla käy kuin mitä normaalisti. No joo, ihan pakko myöntää, että pitää olla ihan tyytyväinen kyllä tähän näin. Se on sitten eri asia, miten toimii 20 asteen pakkasessa, mutta ainakin näin pikkupakkasella toimii ongelmitta. No niin, nyt kävin toisen kerran tankkaamassa. Tuo etanoliprosentti nousi 6,1 7,1 tai 7,2 näköjään. Joo, ihan hienosti tää on pelittänyt, mutta nytkin kun mä kävin tankkaamassa, niin tää ei lähtenyt käyntiin, tai tää lähti käyntiin, mutta ei pysynyt käynnissä. Piti pikkasen näpäyttää kaasua, niin sitten taas pysy käynnissä hyvin sen jälkeen. Et tässä on niinku justiin kun tekee niinku tommosen pikaisen pysähyksen 5-10 minuuttia, niin silloin tää ei taha jää käyntiin. Se niinku yrittää käynnistyä, mutta se ei pysy käynnissä. Pitää ottaa pikkasen kaasua, niin sitten lähtee saman tien käyntiin. Että onko se sitten liian rikkaalla vähän tai liian laihalla, en tiedä kummin päin sitten on. Mutta joo, sen sais varmaan korjattua kyllä, kun säätäis läppäriä tai jollain asetuksia vaan sieltä. Tietäis vaan, että mihinkä suuntaan säätää. Sitten toinen homma on se, että joskus valoissa on, liikennevaloissa, tai joutuu pysähtymään vaan, että kierrokset laskee tyhjäkäynnille, niin tää voi sammua siinä vaiheessa. Eli tää ei jaksa pitää niitä kierroksia niinku tyhjäkäynnillä. Eli jos mä lasken kierrokset ihan normaalisti, että annan vaihteisto vetää niin johonkin 1000 kierrokseen asti, sitten päästä vapaalle, niin sitten se pysyy käynnissä. Mutta jos mä päästään jostain 2 tonnista tai 3 tonnista, niin tää auto sammuu melkein aina. Et siinä on nyt semmonen joku ongelma. Mä en tiedä, että saisiko sen korjattua jotenkin noilla asetuksilla. Mutta tässä autossa on kyllä joskuskin ollut tämä samantyylinen ongelma. Se johtui siitä, kun oli yksi huohotusletku tukossa. Eli tässä on semmonen letku, tai tavallaan putki, mikä ohittaa kaasuläpän. Eli siellä kaasuläpän ohi on koko ajan vuotoa tietyn verran. Ja tietenkin tuo Eku on ohjelmoitu huomioimaan se vuoto siellä niin. Ja sitten kun se oli tukossa, niin se ei saanut tarpeeksi ilmaa sitten tyhjäkäynnillä. Tuo moottori, niin se tukehtui ja sammui. Mä veikkaan, että tässä on niinku vähän sama ongelma nytkin, tai vähän samaan tuntunut, että olisiko se vaan liian rikkaalla sitten, että sen takia ei pysy käynnissä ollenkaan. Kun laittaa pikkasen kaasua, niin se pysyy käynnissä. Mutta siis kylmä käynnistys toimii aivan loistavasti, että ei niinku mitään ongelmaa ole sen suhteen ollut. Että vaikka on yli 10 kellon pakkasta, niin ei mitään käynnistysongelmaa. Et se on kyllä hieno homma, ja sitä mä vähän pelkäsin, että sen kanssa voisi tulla ongelmaa. Me katsotaan nyt vähän näitä asetuksia täältä vielä. Eli täällä on tämä mittari, sitten on laite ja sitten on tankkauspäiväkirja. Mitäs muuta täällä on? Kaiken näköistä, mutta mennään katsomaan näitä laiteasetuksia. Katsotaan mitä asetuksia täällä me pystytään muuttamaan. Eli täällä on tää ajotila, Economy, Dynamic, Sport. No, mähän näitä kokeilin aikaisemmin jo, ja niinku seoksen kannalta mä en huomannut kyllä yhtään mitään eroa, vaikka seokseen näiden pitäisi vaikuttaa. Että en tiedä sitten. Mä en kokeilla vaihtaa tästä ihan huvikseen nyt Dynamiki. Ja entä Sportti? Ei on niinku, en mä huomaa niinku mitään eroa. Ei edes tuolla näpäytyskaasulla, mikä tässä just on ongelma, että tää meinaa sammua näin, kun on tyhjäkäynnillä ja näpäyttää kaasua. Lämpöisellä moottorilla, kylmällä moottorilla ei mitään ongelmaa, mutta lämpöinen moottori sitten meinaa sammua sitten. En tiedä mikä siinä sitten on, mutta tämä nyt ei siihen vaikuta ainakaan mitään tämä. Sitten on käynnistystilat. Täältä voi laittaa plussaa tai miinusta.
tää on mulla normaalilla, ei oo tarvinnut tehdä mitään muutoksia. Yleiskatsaus, kierrosluku, käyttöaste, lämpötila, etanolipitoisuus, polttoaineen lämpötila. Tämä on mielenkiintoinen polttoaineen lämpötila. Tällä hetkellä 5 astetta, aika mielenkiintoista. Ja eikä ole vikakoodia ja suuttimet toimii. Logikaavio. No täällä on kaiken näköistä kierroslukua ja lämpötilaa ja tämmöstä. Joo. Kyllä. Käynnistystiedot. Käynnistysrikastuksen kesto 19 sekuntia. Moottorin käynnistyslämpötila 23. Joo. Laitteen tila. Laitteen tila on normaali. No niin pitäisi ollakin. Laiteasetukset. Laitteen ohjelmisto. Tää on tosiaan se eFlex Plussa tämä. Eli tässä saa tehtyä tämmösiä muokkauksia. Kierrosluvun laskentatapa. Se oli ihan oikein joo. Suuttimien nopeus. Tosta mä en tiedä, että mitä tuo tarkoittaa, mutta katsotaan. Jos seos on liian laiha tyhjäkäynnillä ja alhaisilla kierrosluvuilla, valitse nopeudeksi nopea. Jos seos on liian rikas tyhjäkäynnillä, valitse nopeudeksi hidas. No, mulla on ihan normaali tuo 14.7, 14.6 semmoista. Nää kannattaa säätää noiden fuel trim-arvojen perusteella sitten, eli ne kannattaa katsoa esimerkiksi mun tapauksella vaikka Multi-Ecu-scanilla. Joo, no eipä tässä sitten varmaan sen enempää oo. Joo, eipä se ollut sen ihmeempää. Ei tankkauksia ja asetuksia. No joo, tällainen tämä on ja tähän saa tehtyä läppärillä sitten enemmän vielä kaiken näköisiä tommosia säätöjä jos tahtoo. Niin tästä pääsee suoraan näihin kun painaa näitä näppäimiä tästä jo. Joo, mutta mennään katsoa sitä takaisinmaksuaikaa seuraavaksi. Joo, ja sitten päästiinkin tähän karuun todellisuuteen. Elikkä nyt oli tuon E85 hinta tosi korkea verrattuna E10 ja E5. Elikkä tuo näkyy tuo E85 hinta, litrahinta. Tossa on 95 ja 98. No, tossa näkyy prosentit. 95 oli noin 20% kalliimpaa ja 98 noin 27% kalliimpaa. No, mä tankkasin noin 40 litraa. Niin tuossa näkyy vähän eurohintoja. 55, 66, 70. Ja etanoliahan kuluu noin 2-5 30% enemmän, niin mä laskin tuolla 2-5 nyt tuon. En ole vielä päässyt ajan niin paljon, että voisin ton varmistaa, mutta jotain tohon väliin se varmaan on. Niin se hinta olisi sitten todellisuudessa noin 69 €. 95 66 €, 98 olisi tuo 70 €, mutta 98 kuluu vähemmän kuin 95. Niin mä laskin tähän, että sitä kuluisi 2% vähemmän. Sitä kuluu oikeasti vähemmän 1-3%. Eikä sen hinta olisi ollut tuo sitten. Tavallaan niin kuin todellinen hinta, jos tuo 95 oli se meidän vertailuarvo. Eli joo, eli näillä hinnoilla tulee 95 halvimmaksi, sitten tulee 98 ja kaikista kalleinta 85. Että joo, eli takaisinmaksuaika tällä hinnastolla, no se on ääretön, eli se ei maksa koskaan itsensä takaisin, mutta kun mä kävin ekan kerran tankkaamassa, niin tuo E85 hinta oli oikeastaan sama. Eli tuo E85 hinta, se ei seilaa juuri ollenkaan. Se on aika niin kuin vakio, vajaa 1,4.
Se on ollut pitkä aikaa, mitä mä oon seurannut sitä niin. Mutta 95 ja 98, nämä seilaa ihan hullun lailla. Eli mä ekan kerran kävin tankkaamassa, niin 95 oli melkein 1,8 silloin. Ja E85 oli kuitenkin tuo sama. Ja tämä 98, niin se oli jotain 1,9 jotakin. Niin. Eli käytännössä, jos maksaa 95 enemmän kuin 1,75 euroa litraa, niin kannattaa tankata E85 sitten. Mutta jos se maksaa vähemmän, niin sitten kannattaa tankata jotain muuta just, että ei E85. Mutta joo, tämmöistä. En mä nyt ajatellut, että se ihan näin paha tämä oli tää tilanne. Mutta joo, aika niinku heikolta vaikuttaa. Kyllä niinku, jos tää niinku säästömielessä aikoo tehdä. Mä siis ostin tuon mun E-Flex Plusan. Se oli Black Friday-tarjous, eli 100 euroa oli pois sen hinnasta. Eli oliko se nyt 429 euroa sitten ja OVH oli 529 tai jotain semmoista. Niin ei tuo kyllä tuu varmaan 5 vuoden takuaikana niin maksamaan itsensä takaisin. Mä veikkaan, että ei kyllä kerkiä maksamaan 5 vuodessa ainakaan niin näillä tämänhetkisillä hinnoilla. Mutta mä ekan kerran kun kävin tankkaamassa, niin mä tein saman laskelman, niin mä olisin säästänyt silloin 5 euroa per tankkaus. Ja nyt se oli miinuksen puolella se hyöty tuosta noin tai säästö. Eli tuli vaan maksaa enemmän tankkaa E85, aika mielenkiintoista. Eli se E85, vaikka se kuulostaa niin tai näyttää halvalta, niin se ei välttämättä tule yhtään se halvemmaksi sitä tankata. Aika mielenkiintoinen juttu. Ja tietty pitää ottaa huomioon, että pitää muun muassa tehdä kaikkia huoltoja nyt tiheemmin, mitä aikaisemmin. Eli öljynvaihto 10 tonnissa sun muuta, mutta mä tein niin joka tapauksessa. Sitten bensapumppu voi hajota. Mulla on tässä autossa mun punaisen punton Valproon 255 LPH, mitä mä silläkin mä käytin etanolia silloin 2019 ehkä, joskus silloin. Eikö se ole niin vanha bensapumppu? Ja silloinkin toimii ja nyt se on tässä autossa, että saa nähdä miten kauan se toimii. Voi olla, että se on pian entinen, mutta mulla on uusi tuolla oottamassa jo, että jos se nyt alkaa sitten yhtäkkiä pitellä ääntä tai sitten mykistyy kokonaan, saa nähdä. Tämä ei mulle tullut siis ollenkaan säästömielessä kumminkaan, vaan viritysmielessä. Ja siitä taisi sen muutostuenkin, mutta nyt tällä hetkellä ei saa enää, se loppu justiin se muutostuen hakeminen, että sitä ei saanut haettua tällä hetkellä ollenkaan, mutta sehän voi tulla ensi vuonna taas, että sen saisi haettua se muutostuen, niin olisi oliko se 200 euroa, minkä sitä saa takaisin sitten, kun se muutos katsastaa, mutta totta kai se muutoskatsatus maksaa ainakin se 50 euroa, mitähän se on nykyään, en kyllä muista, ainakin 50 euroa, niin kyllä sinne vähän jää sitten plussan puolelle kumminkin, mutta miten nopeasti se maksaa se loppu, saa se itsensä takaisin, niin siinä menisi aika kauan aikaa. Mutta joo, toivottavasti oli mielenkiintoinen video, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!